Tällaiset etuhytilliset niin sanotut pilot house-tyyppiset veneet on ollut pitkään jo Euroopassa suosittuja. Ja nyt ne alkaa pikkuhiljaa löytää tiensä myös Suomen markkinoille. Sen myötä myös kotimaiset venevalmistajat alkaa olla kiinnostuneet tästä venetyypistä. AMT oli ensimmäinen, joka sai oman näkemyksensä pilot housesta valmiiksi viime kesänä. Tämä 215 PH esiteltiin virallisesti Helsingin Uivassa viime syksynä. AMT on toteuttanut aika perinteisen pilot housen näiden kansiratkaistujen osalta. Tämä on tietysti tässä venetyypissä se kaiken A ja O, tämä perän avotila. AMT-tapauksessa se on hyvän kokoinen, selkeä muotoinen, joten tässä pystyy tekemään paljon kaiken näköistä, niin kalastaa, kuljettaa tavaraa, miksei irtopenkellä ihan seurusteleekin. Kulkeminen perästä on tosi helppoa, koska on vain pieni kynnys. Perä on kuitenkin itsessään sen verran korkea, että ei pääse aallot lyömään sisään tänne avotilaan. Sivukansen ratkaisu on hyvin perinteinen, eli normaalit, täyskorkeat sivukannet, mutta kulkeminen on kuitenkin kohtuullisen helppoa, koska meillä on hyvät askelmat ja hyvät kaiteet, mistä ottaa kiinni. Ison avotilan lisäksi tältä AMT:n perästä löytyy myös todella paljon säilytystilaa. Tämän avotilan turkinnalla on 3 isoa säilytystilaa. Monessa tämmöisessä pilot house-tyyppisessä veneessä kajutaan itse asiassa aika pieni ja ankea koppero. Iso tämä ei ole mitoltaan AMT:ssäkään, mutta tähän on saatu pakattua tosi paljon toiminnallisuutta mukaan. Yksi vahvuuksista on se, että matkustajapaikkoja on monessa muussa kilpailijassa oikeastaan vaan kuskille ja kartturille. Tässä AMT:ssä on vielä ihan asiallinen peräsohva sen lisäksi. Eli 3-4 henkeä menee niin kuin istumaan ihan mukavasti. Se, kuinka tarkkaa senttejä on oikeasti mietitty, tulee aika hyvin esiin tässä keulan makuutilassa. Tässä asussa on nyt, niin se näyttää aika lyhyeltä, mutta itse asiassa vuoteet jatkuu sitten tarvittaessa ihan perille tänne jalkatilaan asti. Lisäksi täällä on hyvät hyllyt tavaroille sekä iso kaappi täällä keulapiikissä. Muuta retkikäyttöä ajatellen. Täällä on tila kemialliselle WC:lle. Se kuuluu lisävarusteisiin, mutta lisävarusteen on tarjolla kemiallisen sijaan myös ihan oikein vesikäyttöinen vessa. Tässä vähän reilu 6-metrisessä AMT215 PH:ssa on yksi ominaisuus, mitä monet isommat, paljon isommat matkaveneetkin kadehtii. Se löytyy täältä penkin alta. Tämä koko penkin alustila on itse asiassa kylmäeristettyä tilaa ja varustettu kompressorilla. Eli todella iso jääkaappi.